Mä myrkytän tän meren. Helsingin kalamaraton 2018. Vuoden yksi odotetuin tapahtuma oli alkamassa. Jälleen kisataan 24 tunnin ajan. Tavoitteena koukuttaa mahdollisimman monta eri kalalajia Helsingin vesialueella. Erityisen lämmin kevät on tuonut tähän kisansa omat haasteensa. Ja kärkikamppailusta odotetaan todella tiukkaa. Yritän nyt keksiä vielä aamuun, mutta söin jo loppuun. Noniin, tsemppiä ja. Tsemppi. Muistatko korkealle syvyydeltä metroniksi treeneistä? Onko se saukka? Pääs nyt kuule. Avauskala nousi vierestä. Kiitti. Joo, ei tää ensimmäinen paikka ei nyt toiminut oikein, pitää vaan jatkaa seuraavaan mestaan. Että alku plan ei meni pieleen, niin siirrytään plan B:hin. Nyt vaan äkkiä kamat kasaan ja matka jatkuu seuraavaan paikkaan. Mitäs täällä on ensimmäinen kala? Hän on pasuri. Laitais mä sen boksi. Boksi, joo. Kulmipiikki. Se on kolmipiikki. Tästä tää lähtee kulmi. Sitten tässä on... Älä päästä taas sitä. Siinä taitaa olla salakka, mutta pitkulla salakka. No. Kaikki on vetänyt nyt yhden lajin tähän alkuun plakkariin. Hyvä kundi. Sitten vaan nyt niitä tärkeimpiä lajeja. Me ollaan vähän aikataulussa kyllä jäljessä siinä mielessä, että ensimmäinen mesta oli niin sanotusti fiasko. Ihmeteltiin, että kukaan muu jengi ei juoksi perusmestoille, mutta ne oli vähän fiksumpia. Ne oli käynyt testaa varmaan eilen, että mesta on ihan kuollut. Mutta ei mitään. Ei meillä paniikkiä tässä vielä ole. Urpat nousee. Me ollaan hyviä taka-ajajia yleensä. Niin ollaan. Sieltä tuli lahna. Paljon meillä on nyt lajeja, aika hyvä määrä. Neljäs laji. Joo. Rock'n'rolli. Oh. Näitä juttuja, Jani ottaa se ihan liian kirjaimen. Joo, me tehdään tämmöstä kalamaraton filmiä, niin se tarkoittaa sitä, että ongitaankin filmejä. Hyi helvetti. Nyt ne varmaan meni pilalle, kun saatit ne valoa sieltä. Joo, voi olla. Ei voida kehittää. Haluatko nähdä, mitä mä leikkaan filmiä? Särki by Pauli. Uusi särki kuningas. Ei nyt sentä. Sä tiedät, että sä et voi sanoa niin. Ei! Mikä se oli? Se aika päästä tuossa salakkakerroksen ohi. Ohjaa ja sitten. Mussa täplä tokko. Nyt enää tässä pitäisi saada ahvea kiiski tässä paikassa, niin on taas siirtymässä. Nyt täytyy jatkaa. Meillä on se 6 lajia. Ei silleen mikään nyt ihan maaginen suoritus. Ottaa huomioon, että me tullaan hakemaan pari lajia ihan muualta. Ei maaha mitään, syönti on nyt jostain syystä tosi huono vähän kaikkialla. Täällä on ihan helkkarin kuuma keli, se voi osa syynä olla. Pitää vaan jaksaa polkea. Aloitustaktiikka ei mennyt putkeen. Mutta kymppilajin aika on pelastettavissa, kunhan allikkosalakka nousisi nopeasti. Jotkut muut joukkueet. Eikö sullakin ole Jani tuon väriset sukat? No. Samiksi. Se on mukana noilla hyvä. Tästä ollaan kiiskipuuhissa, aika hemmetin hajottavaa puuhaa. Silloin kun sitä yrittää, niin sitä ei saa, ja sitten kun sitä ei yritä, niin se saa. Ja se on just näin. Vittu Gandalf tulee täältä taas. Voi vittu, sä oot ottanut ne kengät. Janin sorva. Laji numero 8.
Tätä jätkää yritettiin aika helkkarin pitkään. Mä en varmaan, se en ole ikinä ollut näin tyytyväinen kiiskenpoikasesta. Jumalautaa. Miten mulla on näin vaikeeta? Viimeksi niinku mä halusin myrkyttää siellä 26 lajin kohdalla se lamme. Meillä on nyt 9 lajia ja mä oon niinku ihan just menossa hakemaan myrkkyä. Porukka toivoo mun hajoamista. Mä ajattelin, että se ei tuu tänä yönä, mutta se tuleekin päivällä! Tossa oli jo allikkosalakka kiinni. Tän verran 20 senttiä rannasta tippui siihen irti. Me oltais päästy lähteä tässä 10 lajia taskussa. Varmaan 45 minuuttia aikaisemmin. Ei oo liian helppoa tää. Ja irti. Ja saatanan pilvi tulee tähän. Sitten lähdetään tunnistuttaa meidän lait. Mitä meillä pitäisi olla? Meidän pitäisi olla nyt peruslait plus liäju, ehkä hietotakko siihen päälle. Saadaan se 10 lajia aika. Vaikka nyt huonoksi ajaksi jääkin, niin saadaan sitten liejusta varmuus. Ja ehkä tästä vielä kääntyy tosiaan edes silleen mitä hätää on. Aika monen muillakin joukkoilla on aika haastavaa. Totta kai meidän pahimmille kilpakumppaneille. Ne on 10 lajin ajan paukuttanut ajat sitten, mutta ei sitä sillä 10 lajin niin ajalla ratkaista tätä peliä. Se on monesta muustakin asiasta kiinni. Joo, se oli liikentakko. Siinä on ihan selväkin. Oh yeah. Hyvä Pale, Yksi loistavaa. saatiin ja se riitti. Mikäs meidän seuraava taktiikka nyt on? Törö vai hauki? Se hauki. Hauki eka. Sitten törö. Sitten miekkalohti. Sitten yksi olut myös. Sitten paikalliseen pubiin. Tää helpottaa kanivoulut. Hyvä jätkät. Mä sanoisin, että suunnitelmien muutos. Terä time. Morjesta. Morjes. Hiljasta. tehdä duunia? Kyllä. Ei tiedä. Eikö sillä alla vielä saanut olla? Sillan toisella puolella oli. Sinne ei saanut mennä. Hyvä, arvauks mulle? Semmonen kaunokainen. Ihan mun lempilajeja kyllä, täytyy sanoa. Töröturpa, palehuuli, eiku mikä. Heitä pussia, näytte pussia ja lähdetään eteenpäin. Tehdään näin. Törö oli nyt ensimmäinen semmonen jees onnistuminen, että tultiin paikkaan ja saatiin se suht nopee. Nyt sitten vähän makkaraa heitetty ja kestaa turpaa. Me saadaan aina turpaa siltä kalalta vaan. Ei mitään chanssia saada se ylös, mutta aina sille pitää hetki antaa aikaa, jotta ei voi ainakaan niinku yrittämättä jättämisestä alkaa huutaa. Eikä voi mestäskään valittaa, että meillä on puolen tuntia yksi vienti. Ei yhtään kalaa, että kyllä se
turpa, niin se on ihan sekunteista kiinni. Dippilaji. Tässä on nyt tää Mäkkäristä duketit ja dipit aika läheltä. Kello on 19.20. Meillä on 12 lajia. Katsotaan mitä meillä on mennyt edellisvuosina tähän pisteeseen asti. Tää on 2 vuotta sitten 17 lajia. Itse asiassa ei mikään niin paljon edes eroa. Mustatokko ollaan saatu just tähän aikaan. Ja sitten viime vuonna meillä oli tähän vaiheeseen 18 lajia. Oi, on tässä vähän kirittävää pojat. Uskomaton kisa kyllä. Tää voi olla kaikki oikein farssi niinku kaikin puolin ajatellen, että kaikki oikeastaan jokettaa täällä. Nytkin tultiin vimpaa hakemaan, niin tääkin on yksi niistä lajeista, mitkä pitäisi vaan tulla tähän kävelle ja sitten koho tonne ja koho ylös ja vimpa pussiin. Kalapuikot oli 1,5 tuntia, jo pari tuntia tässä ollut, ei mitään, ei nähnyt kellään muullakaan mitään helvetin vimpaa. Eikä täällä oo edes muita, se niinku normaalisti on ihan täynnä porukkaa tähänkin aikaan, sieltä kaikki on saa se vimman. Nyt tuntuu, että kaikki on vaan luovuttaa sen, joo ei se tuu. Eikö ihan sairasta? No, ei olla enkkoja rikkomassa tällä maratonilla, mutta ei oo kyllä muutkaan, Ei sitä tiedä. Jos kävis hyvä tuuri. Meillä hyvä tuuri. Niin. Käytettiin jo ekan vuoden ensikertalaiset tuuri. Kun taktiikat eivät mene putkeen, pientä epätoivoa on havaittavissa. Nyt olisi tärkeää saada yksi onnistuminen välillä. Monelle muulle päänvaivaa tuottanut hopea ruutana oli ensimmäinen nopea onnistuminen meillä ja loi lisää uskoa tekemiseen. Missä te kaikki kisaajat on? Tää on joku 4. mestä putkeen, minne me tullaan sellaisia perus niinku ruuhka kyynärpäätaktiikka mestoja. Täällä käy ketään. Sitä on niin huono kisa, kala ei syö. Mä veikkaan, että jokainen on lähtenyt baariin. Teillä on paljon hauskempaa siellä kuin meillä. Pitää puhua ruoda. Kyllä ottaa vähän Onks teillä toukka vai matoin? Talvi. Tästä oli hyvä. Näytäs kameralla. Lajimestari Varsila. On se kaunis. On se kaunis. Säästetty tässä 4,5 tuntia. Ei ollut suurkala. Mä en oo niin kaunis kuin tää. Lähes tulkoon. Ilta tuntui hämärtyvän ennätysnopeasti, joten yöpaikoille olisi syytä siirtyä mahdollisimman pian. Ennen sitä päätimme hakea motivaatiosilakan listan jatkeeksi.
Katkaistiin toukkaa vähän parempaa kuntoa. Trimmataan. Jos me tää onnistua saamaan, niin me ollaan ihan sit me ollaan aika hyvin pullatuunissa. Mustatokko on yksi niistä lajeista, joiden elämään vieraslaji mustatäplätokko vaikuttaa tuhoisasti. Siitä syystä monella joukkueella jää tämä harvinaisuus usein saamatta. Niin myös tänä vuonna meillä. Kuinka säikkönä kun nostelee kiviä aina, ennen vanhaa sanottiin, että nostelee kiviä niin töitä, mutta olisi kuvitellut, että painuu heti helvettiin. No, mä oon eka minkä mä oon koskaan saanut, niin mä oon päivänvalossa niin yhdellä järvellä, niin tää on ollut muuten vain rantakiviä, ja ollut sieltä Juman kautta tuossa kivennuolia, ja mä oon tämän elämän ihmisen. Okei. Kävelin tuossa rannalla ja upposin polveen myöten tuohon penkkaan. Oho. Eikö se nyt tulkita niin, että tää allas tässä niin ei oo tuosta puroa, koska se ei oo siihen yhteydessä? Mä oon ärsyttää, että se voiko 10 kertaa pääsi yrittää tosiaan, ei vaan yhtä kiinnostunut syödistä. Sitten vaan eteenpäin. Siinä on. Tuonne vähän vasemmalle, tuolla nyt on ketään katsomaan. Se on siellä vähän, mutta ei paljon porukkaa sieltä mestoilla. Tää tossa. Tuolla kolossa. Tässä Se on. iso harmaa kiven ja sen pikku siinä. Tänne päin. Eiku itsespäin. Ihan se siinä. Tää kola. Justhan. Ihan se ison kiven vielä. Siinä. Nopeastikin jotain hyötyä. Kato vaan sinne halki. No. Hyvä. Kivisimppu muuttuu ja ei me muutakaan saatu. Hei, joo. Ei se mitään, me tarvitaan enää kivinilkka ja sitten mahdollisesti vaskikala. Sitten me ollaan... se oli vielä... Ei. Mennäänkö se kierretään vähän yksi niemi? Vaskikalaa etsimässä. Osa 443. Ei kiinni jo. Onko se aina vielä siinä? Vaihan matoa välissä. Vähän pieni se toukkaa, mä toivon, että toi riittää. Kaivaa tästä toisesta puskesta koko ajan jotain. Tuosta yritettiin kauan. Mä tärisän. Mä tärisän.
Tää otti ekan kerran just niinku tuli jostain puskasta. Mä olin toista yrittänyt tunnin. Sit tää kaveri tulee siitä vierestä. Ja mä näen, että se tulee koukkuun kohti. Niin jumala, sieltä tulee kolmipiikki, joka tulee ekana siihen. Ja sit mä ihan innoissaan vaan, se on kolmipiikki. Mä se ei jumala. Että se tuli siihen. Sitten sillä, että anna uusmais ja antoi uuden maiksen. Toi on vaan pieni. Ikin nähnyt näin pientä. Käyttäytyy vaan aivan täysin. Voisiko se haavi olla siinä? Koukkeista. Eihän tuo voi olla mikään muu. Pystyt pitää tosta. Mä voin ottaa sen kauan. Oi mitä? Ota vaan. Mä lipsasin vaan. Sä spirttiin tuolta. Oi vittu. Arvo. Ihanaa pientä tämmöstä säätöä. No, sekoilus maksimum. Alkaa toi aurinkokin kajastaa tuolla. Älä vaan tipata. Silleen. Perusyölajien jälkeen hämärää oli vielä hyvin jäljellä, joten päätimme hyödyntää tämän tilaisuuden onkimalla matikkaa. Hetken onkimisen jälkeen huomasimme, että moni oli nostanut mittakohan juuri auringon noustessa. Oli aika siirtyä. Pieniä kavereita. Joo, munnan mittaisia. 40 senttistä kuhaa tulee, puuttuu pari senttiä. Voi. Ei skala. Ei riitä. Ei niin, 40 senttiä. On piikkimonni hajoilu vaihtunut kuhahajoiluksi. Mä myrkytän tän meren. Totikin meille kuhakalastusjaksoa vielä. Ei oo vaan osaamista. Mä hyvillä näitä niitä piirteitä. Tää nyt oikein niinku fiilis siellä taustalla. Ei semmonen tekopiirteen hymy sille, hei kamera, minä näytän, että minulla on kivaa, mutta oikeesti. Klubi. Suutari. Ruutana. Tuli. Joo. Eli se oli siinä. Se oli siinä. Ei varmaan mene kokonaiselta olkaan. Näyttää vitun mudulta. Onks siinä on piikit? Väsymyksestä huolimatta lajeja alkoi nousta, mutta tiesimme, että nyt oli aika ottaa revanssi. Hiki ihanasta allikkosalakasta. Vittu, onks nyt tää pikku ylös? Tästä olisiko hyvän tyydytyksen, jos tää nyt tulisi. Tää pyörii 2. Ja oikein se aikaa mä vasta tein sellaista. Lyö sua ensi kertaa. Noniin, 3 kertaa.
mä olin ihan konahtanut jo tähän haueheittelyyn, niin mä heitin yhden oikein korkean heiton tonne ja annoin sen vaan mennä pohjaan, oikeesti kaivoin nenää vaan siinä välissä ja sit lähdin kelaamaan ja sit jumakauta kiinni. Tänkin se on ensimmäinen onni meille. Ensimmäinen kunnon onni. Niin. Hei, sekin oli vaan hyvää onnea. Huhhuh. Mitäs me nyt hei, pitäisikö meidän nyt kuule? Eiks hauettele vapautta? Mä oon vähän sitä mieltä kuule, että me lähdetään nyt. Me jätään tää, me lähdetään taistelemaan voitosta. Me ei saada tätä, me haetaan nyt se vimpas. Me mennään hakemaan tuolta Seipi, Turpa ja Säynä siitä meidän supermäskiltä. Ja tulee kaikki 3 peräkkäin. Miten muuten kisatila? Onks mulla kattonut? 27 edelleen oli vaiheessa. Tänne kaupungin koski koitetaan vimpaa saada ja kuhaa. Mitäs muuta tästä yritetään? Jäkkäsärki voi hillottaa ja mitä näitä nyt on? Toutaa. Sieltä tuli. Jaa! Vimmalla. Aikamoinen taistelu. Taisteluvoitto. Niin näytti kyllä siltä, että äijät istu tässä ihan nukkumaan. No siis, Näin se mä haavasi se. Tää lainasi kaverille tästä haavia. no se yksi sanoa videoissa. Molemmat istutaan palenkaa tossa ja siitä jigimiehet hetken vähän hellittiin, vaihto väriä, niin mä ajattelin, se heitti niiden alle hetkeksi kohon sen. Mä otan mun kohon totta. Sä vielä kalastit, okei, sori. Ei aikaakaan, kun suuntasimme taas liiankin tuttuun paikkaan. Oliko Allikko oikeesti rakastelee tuota korttia? Saa pyörätä sellainen 15 minuuttia nakertelee sitä samaa korttaa. Välillä vähän käy jossain ja täällä on takas samat kortit. No kyllä se käy tuon nyplääilemässä. Koko päivä ollut tässä pyörimässä, varmaan sama kaveri tai korreilla. Ihan tuli. Meillä oli tässä tällainen pale ja Jani heitteli siis Allikko-salakkaa yritti tosiaan. Mä itse taas oli saanut tuon higausmoodin päälle ja tuli hyvin kuhaa ja nyt tuli vielä mitallinen kuha kaikille lisäksi kylkeen ja 26. laji. Että aika hyvissä maiksissa ollaan vielä, että jos tulee jotain muuta, niin aika korkealle siellä voidaan olla. Nyt täytyy jatkaa kalastusta Allikko-salakkaa. Sieltä tulee. Ei. No oi, se oli kiinni. Aika alkaa loppua kesken tässä. Tässä on tää Allikko-salakkaa yritetty ja pari on ollut kiinni silleen, että ehtinyt näkee, että kalan kylki kääntyy kun lähtee nostamaan. Mut katsotaan nyt. Tässä on aika huikea suo, jos tästä kala nostetaan, niin saa todennäköisesti palkintopalli sijaan. Aikaa oli joku 5 minuuttia. 55 sekkaa. Joo. Mikä kurasee perinteisesti. 45 sekkaa. Se on siinä. Vapaat veksi. Ei tullu. Ei tullut. Muskolla puhuttiin, että kuka kalliiksi, niin se voi tulla tää laji. Tulee kalliiksi. Olisiko me voitu tehdä jotain toisin? Oltais varmasti. Aina voi tehdä jotain paremmin. Se on niinku 21 tuntia sitten 30 senttiä tuosta rannasta tippuu Allikko-salakka. Maksoi aika paljon tässä kisassa. Ja sen jälkeen siitä 10 tunnin päästä niin mä teen sama homma erässä. Mä en saaks kertoa. Laitetaan se lopputeksteihin sitten. Niin. Mä en oo kattonut tuloksia, mutta se on aika hyvät pinnat, että me oltais ollut mitallisia. No mutta oitaan silti hei aika helvetin hyvät tulos. Tää on sama kuin viime vuonna ja tämmöisillä olosuhteilla. Joo, jos me 26 ollaan. Joo. On se kyllä törkeä hyvä.
Mietti mikä alku meillä oli. Aikamoinen tsemppi comeback. Paljon meidän kymppiaika oli? En mä edes tiedä. Lähellä. Osaa laskea niin moneen. 4 tuntia jotain. 3 jotain, en mä tiedä. Mä rikki. Ei muuta kuin kamppeet kasaan ja mustikka maalle. Seitsemäs 26 lajia. Mä en oo ainakaan pettynyt. Ei voi kyllä olla. Sen verran Kaikki me vaikea taisteltiin. Kyllä. Hyvä loppu, huono alku. Parempi fiilis. Niinku vähän jopa mielekkäämpi kisa siinä mielessä, just ei tarvitse sitä viimeistä 8 tuntia vaan istua jossain piikkimonnipaikalla ja kuolla siihen tuskaan. Ja strategia oli huomattavasti paremmin kuin aikaisemmin vuosina. Niin oli. Et siinä me kyllä tultiin eteenpäin. Taktiikat Et meillä oli varmasti, niin kun puhutaan monista tunneista, enemmän onkin aikaa, mitä normaalisti on ollut. Oli. Plussat ja miinukset. Plussat, kiva keli, miinukset, huono keli. Aika diippi. Joukkueen tärkein henkilö, huoltaja.